Oho, onpas täällä kirkasta. Tismalleen. Ja katsoaan tuonne. Siellä se virta on. Olemme siellä tuota pikaa. Hei, pikkunen. Sinä halusit solan läpi. Se nimi on Lölli ja se on mun ikkari Lölli. Tuuppa Lölli. Tule, pikku Lölli. Tule. Dori, se on Medusa. Tuhma Lölli. Hush, mene pois. Anna kun katson. Älä koske. Ei minä koske, minä vain katson. Hei, miksi se sua pistänyt? Pisti se. Katsos, kun on paikallasi. Asun merivuokossa ja olen tottunut pistoihin. Näytä. Ei hätä, paranet kyllä. Mutta nytpä osaamme varoa. Ja. Niin ei pidä koskea. Oli onnea, koska se oli pieni ja... Pysy siinä. Tästä ei hyvää seuraa. Hei, kato mua! Boing! Boing! Koita säädä kiinni! Älä pomppi niiden boing, päällä, nehän... Boing. Eivät pistä sinua. Yläosat eivät poltakaan! Eiks mä taitava? Dori, kuulehan, keksin yhden pelin. Niin. Ihana, pelataan! Se menee näin. Se, joka hypii nopeimmin medusoista pois, se voittaa. Okay. Säännöt. Okay. Lonkeroihin ei kosketa, vaan päihin. Jotain lonkeroista, okei. Okay. Odota. Ei jotain lonkeroista, vaan ei ollenkaan. Odota. Dori! Mä vauhtia, jos menet voittaa. Moi. Odota! Dori! Joten, uhmaamme kuulemaan. Sitä tämä on. Pidetään hauskaa. Onnistuu, kun keskittyy. Joo, ette vaan itkis, kun voitan. Voi älä luulekaan. Luota, kääkkä. Et voi mitään, mutta on luotu vauhtiin. Onhan sinulla nälkä, Dori. Nälkä? Niin, koska pian saat niellä kuppiani. Meistö ja vasemman kautta maali. Klobnikalla on voittaja. Juhuu, voitettiin. Hyvä me. Dori. Oi ei. Dori! Dori! Diskattiiks mut? Ei pärjää tienosti. No, olet jo voitolla, mutta pysy hereillä. Missä P. Sherman asuu? P. Sherman. Valve way, Sydney. Oikein! Älä nuku! Pysy hereillä! Ei saa nukkua! Hereillä. P. Sherman. Hereillä. Ei saa nukkua.